Hyrynsalmi on mulle tärkeä, koska olen syntynyt täällä ja sukuni on täältä ja koko elämäni ollut kiinni täällä, juuret on täällä. Tämä on mun koti. Tällä hetkellä on haaste se, että olemme muuttotappioaluetta ja meillä väestö ikääntyy ja tarvitaan uusia työmahdollisuuksia ja uusia innovaatioita ja menemistä eteenpäin. Kestävä kehitys on kaikista oleellisin asia sen takia, että kaikki perustuu siihen, että meillä on jatkuvuutta ja tulevaisuutta ja ekologista ja taloudellista ja sosiaalista kestävyyttä. Kyllähän tämmöinen Lumivaara-hanke nyt tuopi kylälle sitä työtä ja vaurautta ja tuloja, että kaikki tämmöiselle pienelle kylälle on tärkeää. Tarvittaa sitä puhasta energiaa ja kyllähän se on niin tulevaisuutta seuraaville sukupolville, että pitää meillä jotain ratkaisuja siihen keksiä. Lumivaara tuulipuistohanke on hyvä askel kohti kestävää kehitystä ja vihreitä siirtymää ja näin meillä tämä ympäristö täällä paranee ja elinolosuhteet pysyvät erinomaisina ihmisille. Siis mä en ole näin kaunista paikkaa nähnyt pitkään aikaan kuin mitä tänne ajaessa ja näkee, että täällä on pidetty ympäristöstä huolta. Tulevaisuus näyttää hyvältä, että tämmöiset isot investoinnit on mahdollisia täällä meillä pienessä kunnassakin toteuttaa.